Ja seuraavaksi Terveyssummitissa on vieraana anestesiologian ja tehohoidon erikoislääkäri, lääketieteen tohtori, dosentti Olli Erkola. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja sinun kanssa puhutaan HPV-rokotteiden haittavaikutuksista ja haitoista ylipäänsä. Äärimmäisen tärkeä aihe, josta julkisuudessa puhutaan aivan liian vähän, josko ollenkaan. Ja tällä hetkellä oot siis eläkkeellä, mutta kerro vähän siitä sun työtaustasta. Niin kuin äsken mainitsit, niin olen siis anestesiologian erikoislääkäri, jonka piiriin oikeastaan rokotukset kuulu millään tavalla, mutta olen työskennellyt julkisella puolella HUSissa, josta olen jäänyt eläkkeelle, ja sen lisäksi myös yksityissektorin puolella. Ja yksityissektorin puolella työskennellessäni jouduin sitten tilanteeseen, jossa minulta kysyttiin, että voisinko mahdollisesti antaa suonen sisäistä immunoglobuliinihoitoa pahasti sairastuneelle tytölle. Ja tästä sitten seurasi se, että tuli muitakin potilaita, ja joista osa oli sitten HPV-rokotuksen saaneita, ja tällä tavalla tulin sitten kiinnostuneeksi siitä, että miten tämä HPV-rokotus on aiheuttanut tällaisia vakavia sivuvaikutuksia ja oireita, ja tämän takia olen aiheeseen perehtynyt, vaikka en siis mitenkään ole mikään rokoteasiantuntija muuten, mutta voin sanoa, että tähän aiheeseen olen kyllä perehtynyt melko perusteellisesti. Ja mitä aikaisemmin sun kanssa puhuttiin, niin sanoit, että moraalisesti ja eettisesti tästä asiasta on nyt tärkeä puhua. No erityisesti sen takia, koska osa potilaista, tosin onneksi pieni osa, mutta kuitenkin merkittävä määrä lapsia saa niin pahoja sivuvaikutuksia, jotka saattavat olla jopa vuosikausia kestäviä tai pysyviä. Ja jos rokotteella vammautetaan lapsi niin, ettei hän pysty käymään koulua, joutuu luopumaan käytännössä sosiaalisista kontakteistaan, harrastuksistaan, se on tälle lapselle ja perheelle täydellinen katastrofi. Ja jos tarkoituksena on estää syöpä, joka mahdollisesti ilmaantuu 2, 3, 40 vuoden kuluttua tästä rokotusajankohdasta, niin silloin hinta on liian kova, jos tulee vakavia komplikaatioita, koska se estettävä tauti on kuitenkin harvinainen ja tulee niin paljon myöhemmin kuin mitä tämä rokotusajankohta on. Mikä oli sulle sellainen alkusysäys, kun tavallaan ymmärsit sen, että tässä rokotteessa ei ole kaikki ihan ok? No, kun olen perehtynyt tähän aiheeseen, olen tutustunut myös näihin tutkimuksiin, joita on tehty ennen rokotteen rekisteröintiä, ja siellä on useita sellaisia kohtia, jotka on tehty huonosti. Voidaan mennä niihin vielä tarkemmin myöhemmin. Sitten tämä lääkkeen rekisteröinti, joka tapahtui, tai rokotteen rekisteröinti, joka tapahtui ensimmäisenä USA:ssa, niin tapahtui niin sanotulla nopeutetulla menettelyllä, johon ei sinänsä ollut mitään muuta syytä kuin se, että haluttiin päästä nopeasti hyödyntämään niitä taloudellisia hyötyjä, mitkä rokotevalmistajalle tästä rokotteesta tuli. Ja tämän takia sitten, kun se saatiin sinne rokotusohjelmaan, niin sen jälkeen on sitten ollut erittäin vaikea niin kuin hyväksyä sitä, että rokote ei olekaan niin hyvä kuin alun perin on väitetty. No
No mitä sä ajattelet, että kuinka paljon näitä lapsia ja nuoria on, jotka on sairastuneet näihin komplikaatioihin tämän rokotteen jälkeen, vaikka toki tiedetään, että kaikesta me emme tiedä, mutta mitä sä ajattelet, kuinka paljon niitä on? No tarkkoja lukuja on aika vaikea sanoa, mutta Suomessahan nämä HPV-rokotukset aloitettiin vuonna 2013 ja Fimean tällaiseen haittavaikutusrekisteriin tehtiin vuonna 2014 eniten näitä haittavaikutusilmoituksia HPV-rokotteesta 124 kappaletta sinä vuonna. Sitten voidaan todeta, että esimerkiksi USA:ssa ja Englannissa on todettu, että rokotehaitoista sinänsä niin todellisista lukumääristä niin kuin ilmoitetaan viranomaisille vain erittäin pieni osa, jopa vain noin 1%. Mikä se on sitten Suomessa, sitä en tarkkaan osaa sanoa, mutta kun meilläkään ei ole mitään keskitettyä niin kuin tilastointia siitä, että näistä rokotteen jälkeen sairastuneista lapsista, mutta meillä on kuitenkin esimerkiksi somen piirissä näiden sairastuneiden kesken ollut sen verran yhteyksiä, että niitä on kerätty yhteen jollain tavalla, niin meillä on ainakin 50 lasta, jotka ovat sairastuneet niin pahasti, että eivät voi esimerkiksi käydä normaalisti koulua. WHO kerää myös näitä haittavaikutustilastoja ja maailmanlaajuisesti niin on jopa useita satoja kuolemantapauksiakin ollut tähän liittyen, mutta edelleenkin vaikka näitä haittavaikutusilmoituksia on ja esimerkiksi Englannissa niin on tehty HPV-rokotuksesta haittavaikutusilmoituksia enemmän kuin mistään muusta rokotteesta, niin siitä huolimatta edelleenkin sekä WHO että EMEA, joka on Euroopan lääkeviranomainen ja kansallisten viranomaisten virallinen kanta on se, että rokotteen edut ovat suuremmat kuin haitat ja sen takia sitä edelleen useimmissa tai käytännössä kaikissa maissa annetaan ja se kuuluu rokotusohjelmaan, mikä on aika pöyristyttävää. Ja just siis on pöyristyttävät ja se virallinen kantahan nimenomaan on se, että näitä rokotehaittoja ikään kuin ei ole ja tämä on täysin turvallinen rokote. No, esimerkiksi THL:n sivuilla, nettisivuilla, niin puhutaan näistä lyhytaikaisista akuuteista haittavaikutuksista, esimerkiksi pistoskohdan kivusta, turvotuksesta, punoituksesta, kuumereaktioista, mahdollisesta pyörtymisestä, flunssan kaltaisista oireista, mutta ei siitä, että tästä saattaisi tulla jotain pysyviä pitkäkestoisia haittavaikutuksia, jotka voivat vaikuttaa koko loppuelämään. Ja mennään näihin isompiin vaikutuksiin. Mutta miten tämä HPV-rokote, miten tämä eroaa niistä niinku muista rokotteista? No lähes kaikki muut rokotteethan on tarkoitettu estämään joko viruksen tai bakteerin aiheuttamia infektioita. Tietysti tällä hetkellä tapetillaan on nyt tämä koronarokote, joka mahdollisesti tulee lähiaikoina käyttöönkin. Eli siis pyritään estämään akuutti infektio ja nimenomaan laajalle leviävä infektio, pandemia pahimmillaan. Mutta tässä HPV-rokotteessahan pyritään estämään ihmisen papilloomaviruksen aiheuttama mahdollinen syöpä, joka tulee sitten kymmenien vuosien kuluttua, jos on tullakseen. Eli tässä ei sinänsä niin kuin vaikuteta niin kuin tämmöiseen akuuttiin nyt ja tässä tai mahdollisesti lähiviikkoina tai kuukausina tapahtuvaan asiaan, vaan sillä pyritään estämään siis syöpää.
joka sinänsä on ihan hieno, kannatettava tavoite, ja ei siinä ole mitään pahaa, mutta siinä on pahaa, jos tämä rokote aiheuttaa enemmän haittoja kuin siitä on hyötyä. Esimerkiksi ihan rokotevalmistajien omien tilastojen mukaan, tähän mahdollisuus kuolla tämän rokotteen antamisen jälkeen on 37 kertaa suurempi kuin mahdollisuus kuolla koko elinaikanaan kohdunkaulan syöpään. Ihan järkyttävää. Siis korostetaan vielä, että et ole rokotevastainen ja uskot näyttöön perustuvaan lääketieteeseen ja et ole ylipäänsä kaikkia rokotuksia vastaan. Ja korostamme myös, että kaikki ei tietenkään tästä rokotuksesta sairastu, mutta heitä kuitenkin on aivan liian iso joukko. Mutta sinä et ole ainoa lääkäri, joka on tästä asiasta huolissaan. En, mutta julkisesti kovin paljon lääkärit eivät ole ottaneet tähän kantaa. Osittain varmasti sen takia, että suurin osa, vaikka omassa mielessään ajattelisikin kriittisesti asioista, niin ei halua leimautua lääkärikunnan keskuudessa rokotevastaiseksi. Minäkään en pidä itseäni varsinaisesti rokotevastaisena. Olen ottanut lähes kaikki rokoteohjelmaan kuuluvat rokotteet itse ja olen niitä saanut ihan tämän vuoden kuluessakin, mutta mielestäni kaikkien lääkärin toimintaan pitää liittyä kriittisyys ja meidän pitää kyseenalaistaa asioita ja pitää myös olla rohkeutta siihen, että jos todetaan, että joku asia onkin haitallinen, niin jos siitä on riittävästi näyttöä, niin silloin pitää olla myös rohkeutta muuttaa mielipidettään. Ja tässä tämä ehkä tämä suurin vastakkainasettelu ja dilemma onkin, että se, että saataisiin nämä kansainväliset toimijat ja järjestöt, WHO, EMEA, Suomessa THL, niin jos joku näistä niin kuin tulisikin siihen lopputulokseen, että rokote onkin haitallinen, niin tavallaan se on sitten suuri häpeä myöntää, että onkin myönnetty lääkkeelle myyntilupa tai otettu se rokoteohjelmaan mukaan ehkä liian köykäisin perustein ja väärien tutkimustulosten perusteella. Mut silti jotenkin kun ajattelee, että se häpeä estää sitä, että me oikeasti voitaisiin jakaa tämä tietoa kaikille Suomen ihmisille, maailman ihmisille, ja me voitaisiin sillä pelastaa ihmisten niin kuin vakavia komplikaatioita, niin on jotenkin kyllä käsittämätöntä, että sitten tästä asiasta vielä niin kuin vaietaan. Joo, Suomessahan meillä ei ole mitään yhdistystä tai järjestöä, joka tavallaan niin kuin ajaa näitä rokotekomplikaatioita saaneiden lasten asiaa ja ylipäätänsä tähän HPV-rokotteeseen liittyviä asioita ja tiedottaisi siitä, mutta esimerkiksi Tanskassa, Englannissa, USA:ssa on isotkin järjestöt ja yhdistykset, jotka ajavat näitä rokotekomplikaatioita saaneiden asioita ja pyrkivät tiedottamaan tämän rokotteen haittoista ja haittapuolista. Ja olen henkilökohtaisesti ollut yhteydessä juuri näihin tanskalaisiin ja englantilaisten järjestöjen edustajien ja saanut heiltä paljon hyvää materiaalia. Ja esimerkiksi USA:ssa Robert Kennedy Jr. johtaa tällaista Children's Health Defense-nimistä järjestöä, joka erittäin ponnekkaasti on puuttunut näihin HPV-rokoteasioihin, mutta sen lisäksi myös paljon muihin lasten terveyteen liittyviin asioihin. Ihan mahtavaa. No mikä tässä rokotteessa, tässä HPV-rokotteessa, niin mitkä on niitä aineita, mitkä ikään kuin sitten tuo nämä komplikaatiot? HPV-rokotteessa se niin sanottu viruskomponentti
on aika huonosti niin sanotusti immunogeeninen, eli se tuottaa aika huonon immuunivasteen. Esimerkiksi kun on mitattu näitä HPV-virusten vasta-ainepitoisuuksia ihmisiltä, joilla on siis HPV-infektio ollut, suurimmalla osallahan meistä on HPV-infektio, vaikkei meillä olisi mitään kliinisiä oireitakaan siitä, niin nämä vasta-ainepitoisuudet on aika matalia. Ja jotta tämmöinen rokote tuottaisi sitten riittävät vasta-ainepitoisuudet, niin on tarvittu tämmöisiä apuaineita, eli adjuvantteja, joita on lisätty sitten tähän rokotteeseen tai viruskomponentin lisäksi. Ja nyt on erittäin ilmeistä, että tämän HPV-rokotteen yhteydessä on käynyt juuri niin, että nämä apuaineet onkin ne vaarallisimmat komponentit tässä koko rokotteessa. Eli siellä on useita eri apuaineita. Ehkä tärkein niistä on tämmöinen amorfinen alumiinihydroksifosfaattisulfaatti. Ja tämä alumiinihan on semmoinen aine, jota meidän elimistö ei tarvitse mihinkään normaaliin prosessiin. Niin kuin muutenhan meillä tarvitaan esimerkiksi rautaa tai seleniä tai sinkkiä tai kuparia monissa biologisissa prosesseissa, mutta alumiinia ei tarvita mihinkään. Ja alumiinihan on liitetty muun muassa hyvin selkeästi niin dementian ja Alzheimerin taudin kehittymiseen, ja tämä alumiini saattaa olla yksi näistä pahimmista myrkyllisistä aineista, mitä tässä rokotteessa on. Sen lisäksi siellä on esimerkiksi niin sanottua boraksia ja muita aineita, joiden tarkoitus on tehostaa tätä immunivastetta, jotka muun muassa lisäävät näiden aineiden pääsyä veriaivoesteen läpi aivoihin, ja että tämän takia myöskin niin kuin näitä keskushermostovaikutuksia saattaa tulla herkemmin kuin ilman näiden apuaineiden lisäämistä. Mutta sen lisäksi tässä on, niin kuin, jos palataan tämän aasinsillan kautta näihin tutkimuksiin, mitä rokotteella on tehty, niin semmoinen perustavaa laatua oleva tietoinen virhe, minkä lääkerokotevalmistajat ovat tehneet, on ollut se, että niin sanottuna placebo-ryhmänä ei ole käytetty, tai placebo-ryhmässä ei ole käytetty keittosuolaa tai sokeria, mikä on niin kuin elimistön kannalta inertti aine, vaan siinä kontrolliryhmässä on käytetty tätä rokotetta ilman tätä viruskomponenttia, eli siinä verrokkiryhmässä on ollut käytössä nämä adjuvanttiaineet, ja kun jos tilanne on siis se, että ne adjuvantit aiheuttavat niitä sivuvaikutuksia, niin silloin ei tulekaan eroa rokoteryhmän ja tämän niin sanotun väärän placebo-ryhmän välille, koska kummassakin on ne myrkylliset aineet, mitkä aiheuttavat niitä sivuvaikutuksia. Ja tällä tavalla niin kuin ei saadakaan sitten eroa ja rokotetta pidetään sillä tavalla turvallisena, että se ei aiheuttanut enempää haittavaikutuksia kuin verrokkiryhmäkään. Mutta verrokkiryhmässä ei ollutkaan keittosuola, vaan nämä niin sanotut väärät placebot, eli adjuvanttiaineet. Mitä tällä HPV-rokotteella, kerro vielä siitä ihan perusasioita, että mitä tällä pyritään siis estämään? Tällä pyritään estämään tiettyjen HPV-virustyyppien aiheuttamaa infektiota. Näitä virustyyppejähän on, erilaisia virustyyppejä saattaa olla yli 150, ja näissä rokotteissa on erilaisia määriä näitä viruskomponentteja. Tässä Suomessa käytettävässä Cervarix-rokotteessa niin on vain kaksi virustyyppiä, jota vastaan
vastaan kehittyy sitten vasta-aineita. Eli kervariksissa on tyypit 16 ja 18. Maailmalla eniten käytetty tällä hetkellä on Gardasil 9 rokote, joka toimii HPV-tyyppejä 6, 11, 16, 18, 31, 33, 45, 52 ja 58 vastaan. Sitten on myöskin ehkä jonkun verran näyttöäkin siitä, että saattaa olla tämmöistä risti niin kuin suojaa myöskin joitakin muita tyyppejä vastaan kuin niitä, mitä on varsinaisesti tässä rokotteessa. Mutta sitten toisaalta spekuloitu myöskin sitä, että jos rokotteella saadaan niin sanotusti häädettyä jotkut tietyt virustyypit, niin ne saattavat korvautua sitten jollakin muilla virustyypeillä, jotka saattavat sitten ottaa näiden rokotteessa olevien virustyyppien paikan ja saattavat ehkä sitten aiheuttaa näitä samantyyppisiä muutoksia, mitkä on aiemmin johtuneet jostain toisesta HPV-tyypistä, mutta tämä nyt on kuitenkin jonkun verran spekulatiivista, mutta mahdollisesti näihinkin tulee lisäselvitystä, kun asioita tarkemmin tutkitaan. Mutta tiedätkö, mikä on niinku tämä vaste tälle rokotteelle? Nythän näissä rokotetutkimuksissa tai niiden jälkeen tehdyissä seurannoissa on kyllä todettu, että näitä vasta-ainepitoisuuksia on aika pitkäänkin. Tietysti ne voimakkaimmat pitoisuudet on niin kuin lyhyemmän aikaa rokotteen antamisen jälkeen, mutta et kyllä ne vasta-ainepitoisuudet saattaa jäädä aika niin kuin selvästi koholla oleviksi, että sillä tavalla voi ajatella, että rokote voisi tuottaa niin kuin vuosikausia kestävän suojan, mutta siitäkään ei ole mitään selvää tieteellistä näyttöä, koska esimerkiksi meillä Suomessa on rokotukset aloitettu 2013 ja se, että mikä on esimerkiksi rokotesuoja, tai vasta-ainepitoisuudet 10 vuoden kuluttua, niin siitähän ei ole vielä mitään näyttöä. Ja edelleenkin on epäselvää, että jos tämä rokotesuoja halutaan kestävän 20, 30, 40 vuotta, niin joudutaanko mahdollisesti antamaan sitten 10 tai 15 tai 20 vuoden kuluttua uusinta rokotuksia. Ja tämä oli ihan mahtavaa tämä materiaali, mitä lähetit ja nämä kaikki tutkimukset, mitä sulla on tästä. Niin mennään näihin haittavaikutuksiin, mitä on. Ja näissä sun papereissa, mitä laitoit, niin kirjoitin tänne nyt muutamia. Eli muun muassa, mitä sivuvaikutuksia tällä rokotteella on ollut, niin munasarjojen toimintahäiriöitä, ennenaikaista menopaussia, hedelmöittymisvaikeutta, lisääntynyttä keskenmenoriskiä, allergisia reaktioita, keskushermostovaikutuksia, kouristuskohtauksia, epilepsiaa. Niin aika kuin vakavista asioista, eikä tässä tietenkään vielä kaikki, puhutaan CFS:stä, eli kroonisesta väsymysoireyhtymästä, että hyvin moninaisia. Joo, niin kuin aikaisemmin mainittiin, niin on onneksi vain pieni osa rokotuksen saaneista saa näitä oireita. Sekin olisi mielenkiintoista selvittää, että onko joku mahdollisesti joku geneettinen alttius, alttius jollakin ihmisillä, että pystyttäisiinkö esimerkiksi etukäteen jollain geenitestillä selvittämään sitä, mutta tämä on vielä täysin selvittämätön asia. Suomessahan on erittäin hienoja ja päteviä genetiikan tutkijoita, että tässä olisi mun mielestä erinomainen aihe selvittää, että onko ylipäätänsä rokotekomplikaatioita saavilla esimerkiksi pandemrix-rokotteesta narkolepsia saaneilla tai näillä HPV-rokotuskomplikaatioita saaneilla, onko heillä joku geneettinen ominaisuus, alttius, jonka takia he saavat komplikaatioita
ja suurin osa rokotuksen saaneista ei saa niitä. Mutta joka tapauksessa olen todella vahvasti sitä mieltä, että jos aikaisemmin terve lapsi, joka käy koulua, harrastaa erilaisia asioita, urheilee, on sosiaalisesti aktiivinen, täysin normaali lapsi, jos hän saa HPV-rokotuksen jälkeen vakavia sivuoireita, niin on mielestäni törkeätä, että niitä ei pidetä rokotekomplikaatioina, vaan sanotaan, että olisit ehkä saanut nämä oireet muutenkin, vaikka et olisi saanutkaan tätä rokotetta. Että ne nyt vain sattuivat tulemaan niin kuin tämän rokotteen jälkeen. Et jos sivuvaikutukset ovat niin pahoja, että ne johtavat siihen, että lapsi menettää sosiaalisen elämänsä, koulunkäyntinsä, tulevaisuuden suunnitelmansa, harrastuksensa, niin kyllä puhutaan todella vakavista sivuvaikutuksista. Ja näissä rokotevalmistajien omissakin tutkimuksissa on todettu, että 2,3% rokotuksen saaneista sai jonkin tyyppisiä autoimmuunisairauden oireita. Näillä rokotuskomplikaatioita saaneilla, vakavia oireita saaneilla on tietyn tyyppisiä oireistoja, esimerkiksi tämmöinen POTS, joka tulee sanoista postural orthostatic tachycardia syndrooma, eli suomeksi sanottuna tarkoittaa sitä, että varsinkin nopeasti pystyasentoon noustessa, niin pulssi nousee erittäin korkealle ja saattaa pysyä siellä korkealla, saattaa tulla huimausta, pyörtymistä, jopa kouristuskohtauksia. Sitten saattaa olla oireistona erilaiset kiputilat, voi kehittyä tämmöinen krooninen regionaalinen kipusyndrooma, eli CRPS-syndrooma. Erittäin hankalia ovat tämmöiset kognitiiviset oireet, jotka johtavat siihen, että lapsella, joka on täysin ollut aikaisemmin esimerkiksi ahkera lukija, hyvä muistinen, pärjännyt koulussa erinomaisesti, hänelle tuleekin keskittymisvaikeuksia, lukemishäiriöitä, muistivaikeuksia, niin sanottua aivosumua ja koulunkäynti, jos se onnistuu, niin se saattaa olla niin, että hän pystyy esimerkiksi keskittymään vain lyhyen aikaa kerrallaan opiskeluun, pystyy ehkä olemaan tunnin tai kaksi päivässä koulussa tai kotikoulussa tai pahimmassa tapauksessa ei pysty opiskelemaan ollenkaan. Sitten on, voi sanoa, että tämä sivuvaikutusten kirjo on niin laaja, että ne, jotka ovat sitten sitä mieltä, että nämä eivät voi johtua rokotteesta, niin sanotte, että tehän olette keksineet kaikki maailman oireet tähän, että tämä rokote nyt voi näitä kaikkia aiheuttaa, mutta kuten sanoin, niin mielestäni niin meidän pitää suhtautua sillä tavalla, että jos komplikaatioita, sivuvaikutuksia tulee rokotuksen jälkeen, ne ovat rokotuskomplikaatioita niin kauan, kunnes toisin todistetaan. Ja se oli just, itsekin sen alleviivasin täältä, mitä kirjoitit aikaisemmin mulle, että just tämä, että jos aiemmin terve rokotettava saa rokotuksen antamisen jälkeen sivuvaikutuksia, ne johtuvat rokotteesta, kunnes toisin todistetaan. Tällä hetkellä näin ei ole. Vakava sairastuminen voi sattumalta, että se on sattumaa, että se on tullut sen rokotteen jälkeen. Ja mahdollisesti olisi tullut ilman rokotustakin. Tämä on aivan absurdi lähestymistapa asiaan. Mutta tällä tavalla sekä viranomaiset että rokotteita valmistavat lääketehtaat menettelevät. Koska ei ole mitään spesifistä testiä, joka määrittelee, onko kyseessä rokotuksesta johtuva sairaus vai ei, vetäydytään vastuusta ja ilmoitetaan, että selvää syy-seuraussuhdetta rokotteen ja sairastumisen välillä ei ole. Järkyttävää. Joo, niin kauan tosiaan, kun ei ole niin kuin tämmöisiä
mitattavia parametreja ja testejä, laboratoriokokeita, jotka osoittavat sen, että sivuvaikutus johtuu rokotteesta, niin kauan lääketehtaat tulevat varmasti vetäytymään vastuusta. Nyt onneksi nyt on sentään jo joitakin tuloksia siitä, että kyseessä ei ole pelkästään psykogeeninen sairaus. Eli on mitattu näitä niin sanottuja autovasta-aineita. Esimerkiksi Japanissa on tehty tutkimus, jossa mitattiin rokotuksen saaneilta tytöiltä, jotka eivät olleet saaneet oireita, ja sitten niiltä, jotka olivat saaneet oireita, mitattiin näitä autovasta-aineita ja todettiin, että näillä oireita saaneilla tytöillä oli selkeästi enemmän näitä autovasta-aineita kuin niillä tytöillä, jotka eivät saaneet oireita. Tämäkään ei nyt sinällään osoita sitä suoraa seuraussuhdetta, mutta osoittaa kuitenkin, että elimistössä tapahtuu mitattavia muutoksia, että kyseessä ei todellakaan ole pelkästään niin kuin psyykkinen oireisto. Ja se, mikä on myöskin erittäin järkyttävää, on se, että nämä vakavasti sairaat lapset ja heidän perheensä saavat yleensä erittäin huonoa kohtelua terveydenhuollon taholta. Monet joutuvat hakeutumaan esimerkiksi päivystysluonteisesti kouristuskohtausten tai muiden oireiden takia päivystykseen, ja heitähän pidetään aivan pöpeinä ja psyykkisesti sairaana. Ja kun tämä kokonaisuus on niin vaikea, niin heille sanotaan, että tämä on nyt niin vaikea tapaus, että me emme pysty tekemään teille mitään, että teidän nyt täytyy vaan tulla tämän asian kanssa toimeen, kiitos ja näkemiin, ja toivottavasti että tulee enää takaisin tänne. Ja silloin ollaan niin kuin aika paljon omillaan, ja kaikilla perheillä ei ole voimavaroja tai taloudellisia resursseja tai muutenkaan mahdollisuuksia niin kuin pärjätä tämän asian kanssa, että tässä on varmaan monella perheellä ollut taloudellinen ja kaikin puolin muutenkin katastrofi tämän rokotekomplikaatiojutun seurauksena. No mitä ne potilaat, joita olet hoitanut, niin kerro vähän niistä, että mitä me tiedetään faktana, että minkälaisia oireita niillä oli? Joo, niitä potilaita, joita itse olen hoitanut HPV-rokotekomplikaatioiden takia, niin ehkä vaikeimmin sairaalla tytöllä oli, voi sanoa, että hänellä oli niin paha oireisto, että hän oli kuolemansairas. Hän ei pystynyt kunnolla syömään eikä juomaan, ja hänelle oli suunniteltu jo esimerkiksi ruokintaletkun laittoa keskussairaalassa, koska hän ei todellakaan pystynyt kunnolla esimerkiksi nielemään, ja hänellä oli niin kovat kivut välillä, että hän huusi kuin tapettava sika. Hänellä oli erittäin pahoja kouristuskohtauksia, jotka saattoi kestää useamman minuutin. Hän oli täysin autettava vuodepotilas, ja todellakin niin kuin erittäin sairas. Ja hän sai sitten useamman kerran noin kuukauden välein suonensisäistä immunoglobuliinihoitoa, ja pikkuhiljaa hänen vointinsa koheni niin, että kaikki kouristuskohtaukset jäivät pois, kiputilat lievenivät, eivät aivan totaalisesti poistuneet, kognitiiviset oireet, jotka olivat erittäin pahoja, niin helpottuivat. Eivät aivan täysin poistuneet, mutta kuitenkin huomattavasti parempaan suuntaan kuin alkutilanteessa. Ja
näin päin pois, että ne potilaat, joita minä olen joutunut hoitamaan, ovat olleet kyllä erittäin sairaita. Mutta valitettavasti tätä hoitoa nyt tällä hetkellä ei anneta, koska minun toiminnastani tehtiin kahden tapauksen osalta Valviralle kautta Aville valitus ja lopputulos oli se, että asiantuntijat katsoivat, että ei ollut riittäviä lääketieteellisiä perusteita tälle suonen sisäiselle immunoglobuliinihoidon antamiselle ja sain siitä sitten huomautuksen niin sanotusti vastaisen varalle, eli käytännössä en ole sitten näiden päätösten jälkeen voinut näitä hoitoja antaa, enkä tiedä, että niitä kukaan Suomessa antaisi yksityisellä puolella tai julkisella puolella. Julkisella puolella tämmöiset kokeelliset hoidot piti niin sanotusti keskittää yliopistosairaaloihin, mutta minun tiedossani ei ole, että esimerkiksi HPV-rokotekomplikaatioita olisi yritetty hoitaa immunoglobuliinihoidolla tai muullakaan tämmöisellä immunomodulatorisella hoidolla. Ehkä tässä nyt on sitten yhtenä syynä se, että kun näitä ei pidetä rokotekomplikaatioina, vaan näitä pidetään lähinnä psykogeenisina oireistoina, niin sen takia ei katsota, että on niin kuin indikaatiota edes hoitokokeiluille. Toisaalta jos lähdettäisiin potilaan näkökulmasta, niin nämä potilaathan on niin sairaita ja perheet ovat niin uuvuksissa näiden potilaiden kanssa ja koko tämän sairauden kanssa, että potilaat ja perheet varmasti olisivat valmiita kokeellisiinkin hoitoihin, koska ei ole oikeastaan mitään muuta suuntaa kuin parempaan päin. Menee siis ihan kylmän väreet. Ja itse myös ajattelen, että tämä haastattelu ja tämä aihe, mistä puhutaan, niin on mun mielestä niin kuin Terveyssummitin historian kaikkein tärkein aihe. Tästä on todellakin aika jo puhua, koska näitä sairastuneita lapsia, niitä on todella paljon. Ja laitoin eilen tästä, siis itse kirjoitin sosiaalisen median Facebookiin, niin mulle tuli niin kuin satoja, 100-prosenttisesti positiivisia kommentteja, että vihdoin joku rohkea lääkäri puhuu tästä. Ja mun täytyy siis kaikki somekanavat niin kuin ihmisten tarinoilla ja sillä hädällä, missä niin kuin todella moni perhe tällä hetkellä on. Ja niin kuin sanoit, että se ei koske pelkästään sitä lasta, vaan siinä on kyllä koko perhe mukana. Ja sain myös tällaisen pitkän kirjeen yhdeltä, jonka lapsi on vakavasti sairastunut HPV-rokotteen jälkeen. Mä luen tästä, tää on monta sivua, mutta luen tästä pienen otteen. Tyttömme sairastui välittömästi HPV-rokotuksen jälkeen ja oireet jokaisen piikin jälkeen voimistuivat, eli saanut kaikki nämä HPV-3 piikkiä. Oirekuva alkoi raajojen kylmenemisellä, tajuttomuuskohtauksilla, autoimmuuniperäisellä ihottumalla, hikoilukohtauksilla, hormonitoiminnan häiriöillä, tasapainohäiriöillä, näkö- ja kuulohäiriöillä. Viimeisen piikin jälkeen menetti näkökykynsä ja kuulonsa hetkellisesti kokonaan. Näkö ja kuulo palautuivat jättikortisonitiputuksella lasten teholla, mutta kipu jäi. Siitä eteenpäin seuraavat 2,5 vuotta hän oli enemmän tai vähemmän vuodepotilas ja täysin meidän vanhempien avun varassa. Kipu ja silmien liikuttelu ja valon arkuus pysyivät 1,5 vuotta kovina. Kipua tyttö kuvaili kuin tuli palaisi silmissä, eikä tyttö pystynyt nukkumaan ollenkaan, ei kohdistamaan katsettaan ja nukkuminen tapahtui siis 1,5 tunnin pätkissä. Itse valvoin hänen vierellään. Kaikki tekeminen provosoi silmien kivun niin kovaksi, että hän kirkui tuskasta. Vähitellen mukaan tuli alaraajojen jäykistyminen kiertyneeseen asentoon ja kova kiputila, jonka jälkeen tyttö ei enää pystynyt itse liikkumaan vuoteestaan pois. Tyttö kuvaili kipua kuin jalkoja kuorittaisiin puukolla ja kaadettaisiin haavoille kuumaa vettä.
Lisäksi alkoivat kehon hallitsemattomat nykimiskohtaukset. Alussa hänen selkänsä veti rajusti kaarelle taaksepäin. Kohtaus oli erittäin kivulias ja täysin hallitsematon. Tyttö oli hyvin peloissaan. Tämä on siis pitkä tarina, joka jatkuu, mutta tässä pieni ote. Joo, mä sanoisin vielä tähän, että sen lisäksi, että mitä se on niin kuin henkilökohtaisella perhetasolla, niin jos tässä iässä, siis kun nyt rokotukset annetaan 11-12-vuotiaille tytöille ja valitettavasti myös tämän vuoden alusta myöskin pojille, niin jos tällä tavalla lapsi sairastuu ja joutuu siis jäämään pois koulusta ja täysin toisten avun varaan, niin sehän tulee myös yhteiskunnalle taloudellisesti erittäin kalliiksi, koska ensinnäkin todennäköisesti se perheen äiti joutuu jäämään omaishoitajaksi. Sen lisäksi tarvitaan mahdollisesti muuta apua kotiin, henkilökohtaisia avustajia, jos ollaan siinä vaiheessa, että pystytään edes jotenkuten käymään koulua ja näin päin pois. Että plus se, että sitten menetetään niin kuin tämän lapsen tulevaisuus, eli hän ei pysty kouluttautumaan mihinkään ammattiin, hänestä ei tule veronmaksajaa, hänestä tulee todennäköisesti esiteeni-ikäinen eläkeläinen. Et jos meidän pitää niin kuin ajatella asiaa puhtaasti eurojen kautta, niin silloinkin niin kuin nämä rahat, jotka laitetaan tähän HPV-rokotteeseen, ja kun otetaan vielä huomioon nämä komplikaatioita, niistä aiheutuneet kustannukset, niin terveystalous tieteellisesti ajateltuna ollaan myös aika heikoilla jäillä. Esimerkiksi Amerikassa on laskettu, että yhden kohdunkaulasyöpätapauksen estäminen maksaa 18 miljoonaa dollaria, jos se tehdään niin kuin antamalla HPV-rokotus lapsille. Eli sielläkin se on erittäin kallista, ja tämähän on siis näille lääketehtaille, jotka näitä rokotteita valmistaa, niin tämähän on niin kuin aivan sairaan hyvä business. Voitaisiin ehkä tässä vaiheessa mainita se, että vuonna 1986 Amerikassa presidentti Ronald Reagan allekirjoitti lain National Childhood Vaccine Injury Act, jonka mukaan rokoteohjelmaan hyväksyttyjen rokotteiden valmistajia vastaan ei voi nostaa rokotteen aiheuttamista sivuvaikutuksista kanteita, vaan nämä kanteet tai valitukset käsitellään tämmöisessä liittovaltion elimessä, joka sitten mahdollisesti maksaa näitä korvauksia, mutta että ne kuitenkin menee sielläkin sitten tämmöisen liittovaltion erityistuomioistuimen käsiteltäviksi. Ja alun perin tämä systeemi oli tarkoitettu sellaiseksi, että se olisi tämmöinen helppo ja kevyt, ja sieltä saisi sitten nämä rokotekomplikaatioita saaneet korvauksia, mutta se on kuitenkin käytännössä muodostunut USA:ssakin erittäin pitkäkestoiseksi, vaikeaksi prosessiksi, mutta joka tapauksessa sitä on kuitenkin käytetty siellä jonkun verran, ja sieltä on maksettu korvauksia ja jo näistä vakavista haittavaikutuksista ja kuolemantapauksista, mutta siellä on niinku tehty semmoinen päätös, että se ihmishengen hinta, mikä tämän systeemin kautta maksetaan, on korkeintaan $250,000. Että se ei ole oikeastaan niin kuin siinä suhteessa mitenkään samaa luokkaa kuin se, että jos menee $18 miljoonaa siihen, että saadaan rokotuksilla yksi kohdunkaulan syöpä ehkäistyä. Mutta tämä samantyyppinen systeemi on sitten tietyllä tavalla levinnyt maailmanlaajuiseksi, eli myöskin nämä rokotevalmistajat, jotka myy Suomeen rokotteen, niin ne tekee THL:n kanssa sopimuksen, että heitä vastaan ei nosteta mitään syytteitä tai kanteita,
rokotekomplikaatioista, vaan rokotekomplikaatioista vastaa sitten THL. Ja kun virallinen linja on se, että vakavia rokotekomplikaatioita ei ole, niin on kyllä todella vaikea Suomessakin saada sitten korvauksia näistä, saati sitten taloudellista tukea, että nämä on kyllä todella kiven alla nämä korvaukset, että tähänkin pitäisi saada jonkunlainen muutos. Eli käytännössä niin kuin kukaan ei ole vastuussa näistä haitoista? Eikö, ne jää käytännössä hyvin pitkälle sen perheen harteille. Et sitten sosiaalihuollon kautta saattaa saada jotain tukea ja näitä, mitä liian sitten saa näitä henkilökohtaisia avustajia ja tämmöisiä, mutta kuitenkin niin ja aikanaan tietysti jos todetaan, että ettei ole enää työkykyinen, niin eläkepaperit saattaa saada, mutta että ilman työhistoriaa, niin eläkekäynyt ei ole kovin montaa 100 euroa kuukaudessa. Ja se, mikä on kaikkein niin kuin just surullisinta tässä, on just, että kyse on lapsista. Kyse on lapsista ja nuorista, joiden niin kuin elämä otetaan pois. No käytännössä näin. Että jos perustelluna on niin kuin se, että pyritään estämään syöpä, joka ilmaantuu mahdollisesti 20-30-40 vuoden kuluttua, niin silloin siitä pitäisi olla aika hyvä näyttö, että näin todella on, että se oikeasti estyy se syöpä. Nythän näissä rokotetutkimuksissa on kuitenkin käynyt niin, että käytännön syystä johtuen niin näissä tutkimuksissahan ei tutkittu päätetapahtumana sitä kohdunkaulan syöpää, vaan näitä kohdunkaulan esiasteen muutoksia, jotka saattavat kehittyä syöväksi. Niistähän suurin osa ei kehity syöväksi. Ja esimerkiksi näissä papaseulonnoissa niin suurin osa kohdunkaulan syövän muutoksista, tai ei syövän, vaan kohdunkaulan esiasteen muutoksista, joko ne parantuu spontaanisti tai sitten ne hoidetaan paikallisesti. Ja niistä suurimmasta osasta ei kehity syöpää. Ja Suomessahan on kohdunkaulan syövän esiintyvyys kattavien papaseulontojen ja joukkotarkastusten seurauksena niin vähentynyt huomattavasti, että se ei ole niin kuin lukumääräisesti mitenkään niin kuin yleisimpiä syöpiä. Tietysti niissä tapauksissa, joissa kehittyy paha invasiivinen kohdun kaulakanavan syöpä, niin se on joissakin tapauksissa kuolemaan johtava sairaus ja erittäin ikävä sellainen, mutta sekään ei vielä niin kuin ole perustelu sille, että pitäisi käyttää rokotetta, joka aiheuttaa vielä suurempia ongelmia kuin nämä kuitenkin melko harvinaiset kohdunkaulasyöpätapaukset. Ja sitä paitsi vaikka HPV sinänsä olisi yleisin altistava tekijä tälle kohdunkaulakanavan syövälle, niin se ei välttämättä kuitenkaan ole ainoa tekijä, joka voi johtaa kohdunkaulakanavan syöpään. Eli olet sitä mieltä, että haitat menee niiden hyötyjen ohi? Aivan ehdottomasti. Ja nythän on... Kun on seurattu näitä syöpien esiintyvyyttä, niin esimerkiksi Australia on maa, jossa HPV-rokote otettiin ensimmäisenä rokotusohjelmaan. Yhtenä syynä siihen oli varmasti se, että australialainen professori Ian Fraser ja hänen työtoverinsa tohtori Joe niin olivat keskeisessä asemassa tämän rokotteen kehittämisessä. Ja tämä Ian Fraser on siellä Australiassa tämmöinen niin kuin ehkä jopa kansallissankarin ja julkiksen maineessa oleva henkilö, joka on tienannut miljoonia dollareita näillä rokotteilla ja niistä saaduilla rojalteilla.
sinänsähän siinä ei ole mitään pahaa, mutta joka tapauksessa Australiankin tilastot, viimeisimmät tilastot osoittavat, että vuonna 2016 niin näissä nuorimmissa ikäryhmissä 25-29-vuotiailla naisilla ja 30-34-vuotiailla naisilla, joissa on jo siis mukana näitä HPV-rokotuksen saaneita, niin tässä nuoremmassa ikäryhmässä tämän kohdun kaulakanavan syövän prevalenssi eli esiintyvyys oli noussut 33%, ja tässä 30-34 vuoden ikäryhmässä nousu oli 36%. No, Australiakin on, niin kuin Suomi, niin kohdun kaulakanavan syövän esiintyvyyden suhteen maailman parhaita maita, eli sielläkään se ei ole mikään sillä tavalla suuri ongelma, mutta joka tapauksessa nämä luvut ei siis osoita kohdun kaulakanavan syövän esiintyvyyden pienenemistä, vaan pientä suurenemista. Ja lähivuodet sitten tulee osoittamaan, kun saadaan niin kuin enemmän aikaa kulumaan ja isompia joukkoja, niin tähän tarkastelun pohjaksi, että onko ylipäätänsä tällä HPV-rokotteella syöpää estävä vaikutus. Se, että rokotteen puolustajat sanovat, että on nyt jo estetty niin ja niin monta sataa tai tuhatta kohdun kaulakanavan syöpätapausta, niin se on täysin spekulatiivista. Siitä ei ole mitään näyttöä. Näyttö tulee vasta sitten, kun syöpätilastot niin sanovat. Kuuluuko tämä HPV-rokote niin kuin ylipäänsä niin kuin maailmanlaajuisesti, kuuluuko tämä siihen perusrokoteohjelmaan niin kuin muissa maissa? Useimmissa maissa kuuluu, mutta esimerkiksi Tanska, joka on ollut tässä ehkä Euroopassa tietynlaisessa erityisasemassa sikäli, että siellä nämä rokotekomplikaatioasiat on ollut julkisuudessakin erittäin laajasti, niin siellä alun perin rokotekattavuus oli erittäin hyvä, mutta koska siellä esiintyi niin runsaasti näitä komplikaatioita ja asia on käsitelty julkisuudessa, niin siellä rokotekattavuus tippui huomattavasti niin, että se oli vuonna 2016, niin se oli tippunut vain, oliko se nyt 15% paikkeelle ja se oli 15% vuonna 2016. Sen jälkeen se on ehkä hiukan lisääntynyt, siis rokotekattavuus, koska tämä virallinen taho ja nämä rokotevalmistajat edelleen tietenkin kampanjoi tämän rokotteen puolesta, mutta on esimerkiksi maita, joissa maailmalla eri puolilla, joissa rokote ei ole käytössä. Yksi isoin tällainen on Intia, jossa aikanaan tehtiin rokotekokeiluja, mutta siellä tuli niin paljon komplikaatioita ja useita kuolemantapauksia, että Intian lainsäätäjät kokonaan päättivät, että HPV-rokotusta ei Intiassa käytetä. Japanissakin rokote otettiin käyttöön, mutta sielläkin tuli komplikaatioita niin paljon, että rokote on edelleen Japanissa saatavilla, mutta se ei kuulu viralliseen rokotusohjelmaan ja siellä rokotekattavuus on erittäin matala, alle 10%. Mennään sitten tähän rokotteen, HPV-rokotteen haittavaikutusten rekisteröintiin. Niin kerro, miten nämä rekisteröidään, nämä haitat Suomessa? No, voi sanoa, että huonosti. Siis Fimean haittavaikutusrekisteriin on tehty siis 2013 marraskuun jälkeen, siis 2013 alkoi nämä HPV-rokotukset, niin elokuuhun 2017 mennessä 248 haittailmoitusta. Tämmöinen velvollisuus
tehdä näitä haittailmoituksia poistui Suomessa 2017 ja sen jälkeen niitä on voinut tehdä, mutta ei ole ollut velvollisuus ilmoittaa näitä haittoja. Ja niin kuin aikaisemmin mainitsin, niin eri maissa on arvioitu, että rokotehaitoista niin kuin ilmoitetaan todella vähän viranomaisille suhteessa siihen, kuinka paljon niitä todellisuudessa esiintyy. Yksi on ehkä se, että tämä suhtautuminen on niin negatiivinen, että monien lääkärien ja viranomaisten taholta kielletään tämä yhteys, että kyseessä ei ole rokotehaitta, vaikka tämän haitan saaneen ja hänen perheensä mielestä asia todellakin olisi niin, koska ei ole tapahtunut mitään muuta muutosta lapsen tai nuoren elämässä kuin rokotteen saaminen ja sen jälkeen haittavaikutusten ilmaantuminen. Ja kanssa kun olen haastatellut ylipäänsä kun vuosien varrella näitä perheitä, kenen lapsi on sairastunut, niin kyllä se on melkein kaikilla, että se, että miten heidät on otettu vastaan, niin se on ollut tosi negatiivista. Eli jotenkin just niin kuin vähätelty ja sitten, että ei tällä ole mitään tekemistä tämän rokotteen kanssa, vaikka se perhe täysin tietää, että on. Niin varmaan sellainen just sellainen vähättelyn kulttuuri myöskin vähentää sitä, että sitä ei kannata mennä aivan, edes sanomaan. Joo. Kyllä, sen takia tämä on, niin kuin, tämä on todella vaikea kysymys, että mä melkein kuvittelisin, että tähän ei niin kuin, loppujen lopuksi tähän ei tule niin kuin, laajemmassa mittakaavassa muutosta ennen kuin joku iso kansainvälinen toimija, onko se sitten eurooppalainen WHO tai jonkun isomman maan lääkeviranomainen viimeinkin myöntää sen, että tästä rokotteesta on enemmän haittaa kuin hyötyä. Ja jos nämä kohdun kaulakanavan syövän esiintymistilastot, jos ne myös muualta rupeavat osoittamaan, että rokote ei estä syöpää, vaan on jopa joissakin tapauksissa lisännyt sitä, niin se tietenkin niin kuin sitten lisää sitä kantaa, että rokotteesta ei viime kädessä olekaan hyötyä. Ja kerro vielä, että mikä on tämä new medical condition, eli uusi lääketieteellinen tila? No, se liittyy näihin tutkimuksiin, joita tehtiin siis ennen rokotteiden rekisteröintiä. Eli nämä lääketehtaat, jotka tutki näitä rokotteita, niin kun siellä huomattiin, että tulee näitä sivuvaikutuksia, niin kun niitä ei haluttu rekisteröidä komplikaatioina, niin keksittiin tämmöinen termi kuin new medical condition, eli uusi lääketieteellinen tila. Ja niitä oli saattoi olla tietyissä tutkimuksissa niin jopa noin puolella rokotustutkimukseen osallistuneista saattoi tulla tämmöisiä oireita, jotka on hyvin paljon tämmöisiä samanlaisia kuin mitä me ollaan tässä jo aikaisemmin käsitelty, näitä erilaisia pyörtymisiä, kipuoireyhtymiä, kuukautishäiriöitä, fertiliteettihäiriöitä mahdollisesti, keskenmenojuttuja ja oppimishäiriöitä, et cetera. Mutta niitä ei haluttu siis rekisteröidä sivuvaikutuksina, ne vaan pantiin tämmöisen New Medical Condition -nimikkeen alle, jolloin sitten kun viranomaiset esimerkiksi USA:ssa käsittelivät näitä lupa-anomuksia, niin ne eivät siellä siis tulleet ilmi komplikaatioina, vaan ne jotenkin sivutettiin sitten vaan tämmöisenä uutena nimikkeenä, mutta se oli täysin niin kuin uusi lääketehtaan keksimä juttu. Hyvä tapa. Ei tarvitse ottaa vastuuta mistään. Aivan. Perustavanlaatuinen kysymys nyt siis tietenkin on, että estääkö tämä rokote kohdun kaulan syöpää? Toistaiseksi ihan siitä ei ole näyttöä.
Eli nämä tutkimukset, rokotetutkimukset, niin niissä tutkittiin näitä esiasteita, ei siis syöpää. Ja nyt nämä syöpätilastot, mitkä meillä on nyt käytettävissä esimerkiksi Australiasta ja Englannista, niin ainakaan niistä toistaiseksi ei näy niissä ikäryhmissä, jotka ovat jo saaneet HPV-rokotteen, niin ei näy, näy syövän esiintyvyyden laskua. Nythän on sitten myöskin sillä tavalla, että kun suuri osa meistä tietämättään kantaa HPV, jonkunlaista HPV-infektiota, vaikka ei mitään kliinistä oiretta, niin näissä rokotetutkimuksissa on osoitettu, että ne, joilla on aikaisempi siis HPV-tartunta, niin heidän riskinsä kehittää kohdunkaulakanavan syöpä, jos he saavat rokotteen, saattaa ollakin suurempi kuin ilman tätä rokotetta. Eli se rokote saattaa jopa lisätä syövän esiintymistä. Tietenkin niin kuin yksittäistapaukset eivät osoita mitään tilastollista trendiä, mutta esimerkiksi Australiassa oli tämmöinen olympiatason tai olympiakisoissa mitalin voittanut urheilija, joka 33-vuotiaana kuoli kohdunkaulakanavan syöpään, joka oli saanut HPV-rokotteen nuorempana. Ja kuulin myöskin, sain palautetta, siis eilen laittoi joku, että oli ollut tämmöisessä rokotetutkimuksessa ja oli saanut siis HPV-rokotteen ja silti sairastunut, että näitäkin on. Mennään näihin tilastoihin, eli WHO:lla on joitakin tilastoja siis, ja on kirjoittanut tähän ylös, eli 445 kuolemantapausta, yli 1000 syöpätapausta, 300 000 sivuvaikutusta, ja kaiken tämän jälkeen silti sanotaan, että rokote on aivan turvallinen. Joo, mutta se perustuu nyt tähän niin kuin kategoriseen kannanottoon, että kun ei voida osoittaa selvää syy-seuraussuhdetta, eli kun ei ole mitään spesifistä testiä, niin se, että sivuvaikutukset alkavat rokotteen alkamisen jälkeen, niin se ei ole sitten näiden viranomaistahojen ja WHO:n mielestä sellainen tekijä, että sitä voitaisiin pitää syy-seuraussuhteena. Eli vaikka näitä tilastoidaan rokotekomplikaatioina, niin silti kielletään se syy-seuraussuhde ja silti ollaan sitä mieltä, että edut ovat suuremmat kuin haitat, vaikka niin kuin jo moneen kertaan puhuttu, niin silti ei ole mitään tieteellistä näyttöä siitä, että syövät oikeasti vähenisivät tämän rokotteen seurauksena. Mm. Ja sit mun mielestä on niin järkyttävää, että mä voisin vaan itkeä näiden ihmisten kohtaloita, että just tämäkin, mikä laittoi mulle tämän monisivuisen kirjeen, että heidän molempien vanhempienkin elämä on mennyt siihen ja sen lapsen elämä ihan täysin. Niin on aivan järkyttävää, että tämä tilanne on tämmöinen, mikä tämä on. Ja se, mikä nyt sitten tänä vuonna tapahtuu, on se, että pojathan otettiin myöskin näiden rokotusten piiriin. Ja sillähän pyritään estämään suun ja nielun tiettyjen HPV:stä mahdollisesti johtuvien syöpien esiintyvyyttä, penissyövän esiintyvyyttä, ja sitä suositellaan myös homomiehille sen takia, että se saattaa lisätä myöskin niin kuin peräaukon syövän esiintyvyyttä, mutta näistähän ei ole. On vielä vähemmän tutkimuksia kuin tästä kohdun kaulakanavan syöpien suhteen, että se on niin kuin täysin spekulatiivinen asia tämä poikien niin kuin syöpien estäminen. Ja kuitenkin pojat altistetaan samalla tavalla nyt sitten näille sivuvaikutuksille kuin tytöt jo vuodesta 2013 esimerkiksi. USA:ssa ja Englannissa niin näitä sivuvaikutuksia on sitten todettu myöskin poikien keskuudessa, niin kuin tyttöjen keskuudessakin. Että,
nyt sitten pojat saavat samanlaista hoitoa kuin tytötkin. Eli nyt tässä, kun tämä asia kuitenkaan nyt ei viranomaistaholla niin kuin tule aivan lähiaikoina mitenkään selviämään tai muuttumaan, niin mä kuitenkin niin kuin haluaisin, että esimerkiksi kouluterveydenhuoltojärjestelmä todella tarkasti seuraisi näitä lapsia, jotka on sekä tyttöjä että poikia, jotka on rokotettu, miten heidän oireensa, jos niitä tulee, miten ne kehittyy, tuleeko meille enemmän lapsia, joiden koulunkäynti estyy tämän rokotuksen jälkeen. Ja jos tämmöisiä haittasignaaleja rupeaa tulemaan, niin silloin THL pitäisi kyllä vetää sitten viimeistään siinä vaiheessa se johtopäätös, että rokotuksista pitää luopua. Eli pitäisi olla joku systeemi, että kerättäisiin nämä sivuvaikutukset niin kuin vaikka kaupungeittain, maakunnittain ja sitten valtakunnallisesti. Mutta tämmöistä se järjestelmää mun tietääkseni toistaiseksi ei ole olemassa. Mutta te päättäjät, jotka mahdollisesti näette tämän ohjelman tai lähetyksen, niin kehotan vakavasti harkitsemaan tällaisen perustamista. Ja eikö velvollisuus, kun ajattelee, että nimenomaan nämä rokotteethan laitetaan aika paljon siellä koululääkärin vastaanotolla, ja mitä olen kuullut, niin aika sille liukuhihnalla, niin niissä ei paljon niitä haittavaikutuksia mennä läpi, ja uskon, että niitä ei mennä läpi ollenkaan niille lapsille. En osaa sanoa, mutta tuskin siinä rokotustilanteessa enää, että kyllähän niistä etukäteen olen itsekin käynyt katsomassa näitä THL:n tietopaketteja, mitkä on netissä kaikkien katsottavissa, mitkä on niin kuin kouluille osoitettu, niin kyllä siellä puhutaan näistä lyhytaikaisista akuuteista sivuvaikutuksista, mutta ei juuri mitään mahdollista vakavista pitkäaikaisista sivuvaikutuksista. Ja kyllä se on aika semmoinen vaaleanpunainen mainosteksti, mikä sieltä tulee kotiin, että kyllä tämä kannattaa ottaa. Ja jotenkin, mitä on kuullut monilta niin kuin lapsilta, että se ryhmäpaine siellä koulussa on aikamoinen. Että jos vanhemmat on kieltänyt rokotteen ja ikään kuin kaikki muut menee sen ottaa, niin miten se lapsi tavallaan, miten sillä löytyy se voima, että ei? Joo, tässähän on, en tiedä onko se Suomeenkin tulossa, mutta ainakin joissakin maissa on pyritty ottamaan semmoinen käytäntö, että yli 12-vuotias lapsi voisi itse päättää rokotusten ottamisesta ilman, että vanhemmilta pyydetään lupaa siihen. Mutta sanoisin nyt näin, että jos vanhemmat ovat tietoisia näistä mahdollisista komplikaatioista, niin kyllä kehottaisin todella vakavasti harkitsemaan, että onko tämä riski sen arvoinen, että kannattaa riskeerata lapsen tulevaisuus sellaisen syövän takia, johon mahdollisesti keskimäärin kuolet 58 vuoden iässä. Ja kuitenkin erittäin pieni osa naisista kuolee kohdunkaulakanavan syöpään, että on paljon suurempi riski saada niitä vakavia haittavaikutuksia rokotuksesta kuin kuolla tähän kohdunkaulakanavan syöpään. Ja tässä on kyllä vanhemmilla myöskin niin kuin tosi iso vastuu, että kannattaa ottaa selvää, kannattaa lukea siitä ja laittaa viestiä sinne kouluun, koska muuten se rokote siinä kyllä automaattisesti menee. Mulla on itsellä kanssa 14-vuotias poika, jolla 14-vuotiaalle annettiin nytten myöskin rokote meidän koulussa, niin laitoin sinne jo kyllä heti alkusyksystä, se oli ensimmäinen tehtävä, niin laitoin koululääkärille viestiä, että rokotetta ei saa laittaa ja pyysin vielä kuittauksen, että kuittaatko tähän mailiin, että asia on ymmärretty ja sieltä tuli kyllä sitten kuittaus, että ei laiteta, mutta kyllä just lapsi sanoi, että se ryhmäpaine on aika kova, että kaikki muut meni, mutta hän ei mennyt, mä olin hyvä sinä ja yritin lapselle selittää, että minkä takia sitä ei oteta, mutta joutuu kyllä vanhempina olemaan tosi hereillä näistä asioista. Niin, useissa tapauksissa näissä, missä sitten on tullut komplikaatioita, niin nämä
vanhemmathan on niin kuin kertoneet, että ei, he ovat olleet etukäteen tietoisia mistään vakavista komplikaatiomahdollisuuksista. Ja kun asia estetään niin, että totta kai sinä haluat estää lapsesi mahdollisen tulevan syövän, että se on aivan helppoa, että antaa muutama rokote ja syöpä estyy, niin totta kai jokainen vanhempi haluaa estää lapsensa mahdollisen tulevan syövän. Minäkin haluaisin tehdä näin, mutta silloin sen pitää sen rokotteen olla ehdottoman turvallinen. Mutta nämä rokotteet eivät sitä ole. Hei, kiitos äärimmäisen paljon Terveyssummitin historian tärkeimmästä haastattelusta, Olli Erkola. Kiitoksia.